uuden luukun pariin. Täällä tänään kanssani Valtteri. Janne tarvii apua kokkailuissa ja mestarikokki tuli paikalle. Kyllä, sä olet apukokki ja mä olen se mestarikokki. Tänään tosiaan kokataan ja siksi ollaan täällä naakan kyökissä taas. Koska mähän täällä suomalaisessa kokkaa, niin tää on oikeastaan niin naakan kyökki. Joo. Tänään me tehdään vohveleita. Kyllä. Koska, siis mä oon pitkään halunnut tehdä vohveleita, koska me kerran ostettiin heräteostoksena tällainen vohvelirauta. Ja meillä on kertaakaan vielä käytetty sitä, joten nyt on aika niin kuin viedä sille neitsyys ja korkata se. Mitä? Sä katsot tällaisella ilmeellä. Ällättävää. Mutta ennen kuin mennään kokkaamaan, niin mä oon tosiaan nytten julkaissut mun omat presetit. Mun presetit kantaa tosiaan nimeä Naak Basics Mobile Presets ja tähän pakettiin kuuluu 7 erilaista filtteriä. Nämä presetit on siis filtreitä, joita sä voit käyttää ilmaisessa Lightroomin puhelinsovelluksessa. Nämä presetit on tehty nimenomaan puhelimella otettuihin kuviin sopiviksi, ja näitä käyttämällä sä voit helposti saada kuvillesi näyttävän ja yhtenevän ilmeen. Mä itse editoin mun kaikki puhelinkuvat kyseisillä filtreillä. Tämä preset-paketti maksaa normaalisti 35€, mutta koodilla kesäkä saatte -15% alennusta 31.5. saakka. Lisätietoa preseteistä löytyy videon kuvauksesta. Mut joo, eiköhän aleta kokkaamaan? Kyllä, ja tänään me tehdään siis 2 erilaista. Me ei tehdä ihan sellaista vaan perusmakea, mitä aina kaikki tekee, johon tulee jotain hilloa ja kermamahtoa päälle. Vaan tänään me tehdään suolaisia sekä makeita. Ja ne makeitkaan ei ihan tavallisia. Ei niin. Niistä tulee siis tällaisia vähän niinku tikkarivohveleita. Mut mä voisin testata tätä uutta, koska kaikki tietää, miten tehdään perusvohveleita. Mä en oo ikinä syönyt suolaisia vohveleita. En mäkään. Ja me tehdään nyt 2 erillistä taikinaa. Molempiin tulee omat taikinat. Mä en tiedä, onko ne oikeesti loppujen lopuksi mitään eroa. Mutta ei, luulen, että niillä on ero. Valtteri on maailman laiskin leipomaan. Niin, mutta eikö aloita? Lisää munas tänne. Ja itse lisää maito ensin. Eka maito. Tänne on ihanasti laskeutunut pinnalle hieman pölyhiukkasia. Okei, mä vispaan. Ei se nyt noin tarkkaa oo. 1, 2. Kananmuna on kanojen menkka. Lopeta Valtteria nyt. Eli seuraavaksi lisätään jauhot. Okei, jos sä sekoitat, niin mä lisään pikkuhiljaa. Joo. Ja silleen nätisti ylhäällä. Sä et osaa tehdä kokkivideoita. Tiedätkö, että jos mä teen näin, niin se vielä losahtaa sieltä meidän päälle. Eikä losahda. Sekoita. 2 käsin. Okei, me vasta ruvettiin kokkaa ja täällä on nyt jo kaos käynnissä. Kyllä, täällä on nyt niin kun... Sen takia mä puhuin niistä erikoisvehnäjauhoista. Täällä on nyt 3 desiä hiivavehnäjauhoja tai jotain sellaisia. Ja 1 desi normaaleja vehnäjauhoja, vaikka tän piti olla toisinpäin. Mä kysyin, että onks nää ne jauhot, ja sä sanoit, että joo. Kun mä elän Valtterin kanssa, niin semmonen sanonta, mikä mun mielessä on koko ajan, on pistä paskaa asialle ja tein se perässä. Se on silleen, että mä voisin oikeesti laittaa seinälle tehdä semmosen kirjoituksen, semmosella kaunokirjaimilla. Pistä paskaa asialle ja tein se perässä. Sä et osaa sekoittaa. Osaan paskaa. Et osaa. Se on hienosti sekoitettu paskaa. Tää on kahvimitta. Mistä? Annoiks sä kahvimitta? Siinä vielä lukee tyyli varmaan mokkamaster. Mä ajattelin, että mä annoin jotain design-mintoja. Seuraavaksi me lisätään leivinjauhe. Leivinjauhetta tulee 1 teelusikka. Ja suolaa 1/2. Noin. Noin tehdään kokkivideota. Seuraavaksi? Rasva. Eli täällä on sulatettua rasvaa. Apua, se räiskyy. Mä tein niinku kokkivideossa kuuluu tähän. Ok. Mä luulen, että vohveleiden tekeminen on nopeeta. Siis, kun mä katon tätä, mun tulee vielä mun vatsa. Onko tää rasvaa liikaa? Se on erittäin rasvaisen. Ai niin. Pahankohan sitä piti tulla? Se piti tulla 1 desi. No tossa oli desi varmaan. Okei. Tää on kyllä vähän... Se on hassua, kun se on samankokoinen kuppi kuin tää. Tässä on 2 desiä vettä. Musta tuntuu, että se lasua tuli nyt vähän liikaa. Kun sä sanoit, että sulatat tää. Niin mä sulatin. Se rasva kimpale, minkä sä annoit mulle. Okei, no mut ainakin no, rasvaisia ja kuokkeita. Joo, älä. Me ollaan oikeesti salaa living, ei mees hätäillä, että tää ohje menee pilalle. Kato, tää näyttää oikein tää sieltä juoksevalta. Siis, niin tää näyttää oikeesti tosi sitten niinku tällaiselta sulavalta. Ohjeen mukaan pitäisi odottaa 1/2 tuntia sitten lisätä vissyä, mut sille ei oo yhtään mitään väliä. Sä et laita sitä vissyä. Laita, sille ei oikeesti mitään väliä. On. Miksi et sä voi odottaa tän vissyn kanssa? Se on vaan sen takia, että siitä tulee vähän sellainen rapeampi, kun siinä on niitä
hiilihappoja. Hei, sillä ei mitään väliä, jos me odotetaan puoli tuntia, koska me pitää kuitenkin odottaa, että se kohoaa. Okei, okay, selvä. Eli seuraavaksi me laitetaan tää kohoamaan. Tää on kokkisota. Suorastaan legendaariseen kokkisota-lähetykseen. Tää ei oo kokkivideo. No, ei kyllä ole. Eli me laitetaan nyt tää rasvahiivaa seos kohoamaan, ei kun niin kohoamaan puoleksi tunniksi. Tai odottamaan, ja mä en tiedä kuohkeutuuksi. Se kohoaa. Sitten me laitetaan vissy. Ja tällä välillä me ruvetaan nyt tekemään sitä makean vohvelin reseptiä. Tää viedään nyt pois. Ja sitten siirrytään seuraavaan. Nyt ollaan saatu tähän kasattua meidän makeisiin vohveleihin tulevat ainekset. Ja eiköhän aloiteta. Eiköhän aloiteta. Mitäs ensimmäisenä? Ensimmäisenä me sekoitetaan hiiva. Hiiva. Maitoon. Sä saat käsitellä hiivaa, koska okay, se on haisevaa ällättävää. Eli maito on nyt lämmintä. Ja seuraavaksi lisäämme sinne hiivan. Nyt tarvitaan ihan aikaa, kun sulla on noin sormukset, että sormessa ne oikein jää tonne hiivapalan väliin. Mä tuon vaan lisäarvoa näille. Seuraavaksi me tarvitaan joku kapusta. Kapusta? Tota mä en ole kuullut. Siis eikö sä kuulu sanaa kapusta? Eikö tiedä mitä on kapusta? Tiedän. Tämmönen. Niin. Mut mä en ole kuullut sitä sanaa. Eikö se ihan normaali sana? Ei. Se tarkoittaa kaikkia. Sulla on aina toi sama reaktio. Niin. Eikö sä ikinä kuulu? Mut tää on oikeesti sellaisena. Ei ole. Kommentoikaa tonne alas. Tiedättekö, mikä on mun kapusta? Ja toinen sana. Valtteri ei tiennyt, että mikä on niin kun, että jos ajaa palteeseen, niin mikä on niin kun. Kyllä mä tiedän, mikä se on, mutta mä en ole kuullut. Et sä tiennyt sitä ennen. Se on ihan silleen häh, kun mä sanoin ennen. Niin, tai en. Niin. Siis. Ja niinku lumipallo on niinku sai niinku tietysti. Okei, okay, mitäs tänne seuraavaksi lisätään? Ei mitään. Seuraavaksi me laitetaan tähän päälle liina. Liinuliini. Mä en koskaan niinku tehnyt tällaisia vohveleita. En mäkään. Tää tuntuu jotenkin kauhean monimutkaisesti, mutta tuntuu, että letutkin on helpompia. Sen takia onko se muuten enemmän näitä lettu vai vohveleita? Mä olen todellakin lettu ihminen. Koska tää vaikuttaa niinku aivan liian rankalta. Mut lettujen paistaminen on paljon rankempaa kuin vohveleiden. No se on kyllä totta. Okei, ja nyt se siirretään syrjään. Ja sitten me aloitetaan kananmunista. Eli täällä on jo valmiiksi 2 kananmunaa. Rikotaanko me niitä sekä enemmän? Ja sitten 2 keltuaista. Voinko me sekoittaa niitä? No voit se sekoittaa niitä, mutta periaatteessa me tarvittaisiin nyt minun sähkövatkaa. Miksi? Koska se pitäisi seuraavaksi sekoittaa sähkövatkaa näillä, mutta sä voit kyllä eikä rikkoa ne sille, jos sä haluat. Missä sähkövatka on? Siis tämän takia me ei kokata yhdessä koskaan, koska se on paljon haastavampaa kuin yksi. Niin on. Janna on kauhean raskas kokkikaveri. Tässä on aina vaan ylimääräistä sääläämistä. Koska me tarvitaan nyt kuitenkin sähkövatka. Tehdään käsin. Tuleeko sinne sokeria vai? Tulee. Paljon. Eli ennen kuin lähdetään vatkaamaan sähkövatkaimella, niin sekoitetaan sokeri. Ja nyt seuraavaksi tää vaan. Ja vähän ekstraa. Koska sokeria ei ole koskaan liikaa. Siis näistä vohveleista tulee varmaan vaan suuri kaalaus. Ja nyt tätä sekoitetaan puoli tuntia käsin. Tai se voidaan kaivaa tuolta sähkövatkain myös. Käypä kaivamassa se. Mä aloitan nyt tämän sekoittamisprosessin. Moments later. Nyt Valtteri on tehnyt meille kauniin, nätin, kuohkean vaahdon. Mitäs sitten? Seuraavaksi me siivilöidään tänne sekaan vehnäjauho. Ja vehnäjauhoja tulee noin 5,5 desiä. Noni. Joo. Mut se pitää katsoa sekoittaakin tonne. Tai sitten sä voisit niinku tehdä toista näistä. Niin mä en oo näin. Oikeesti 2 ihmistä keittiössä on liikaa. Niin on. Nyt tänne pitää laittaa ripaus suolaakin. Se tulee myöhemmin. Ei sitä laakannut laittaa tässä. Onks nyt 2? Matri puolet tulee. Niin, täällä myös. Hei, ota nyt semmoista ihan lähikuvaa, silleen kun toi tulee silleen kivasti, sitä voi hidastaa. Kiva tuli. Siis kirjaimellisesti tää on nyt pelkkää jauhoa. Nam. Se pitää varmaan sormin vähän vuolla. Vai pitäisikö sä vaan lorauttaa tonne maidon sekaan? Siis tehdään nyt vaan niin. Eli nyt seuraavaksi otetaan tää meidän hiivamaitoseos ja lisätään sinne tää meidän jauhorähdys. Tää on ehkä opettavaisin. Kokkivin. Tää on hyvä opettavaisin, kun me ollaan itekin ihan pihalla. Mut katsotaan. Ehkä mä saan näistä vielä syömäkelpoisia. Siis mä oon ihan niinku perillä, mut Valtteri nyt sekoilee. Sä väännät sitä pienellä ruokalusikalla. Tää on kun pyykis paskasta perästä vanulapulla.
tai suodatin pusseilla. Mm. Valtterilla on siitä kokemusta. Niin on. Haluatko kertoa enemmän? Mä en halua nyt kokkivideon lomassa. Ei tästä ole mitään muuten. Sulla on vähän rasvainen toi sun nenänpää. Haluaisin mä heitän tämän, kato mitä mulla on. Kato mitä mulla on. Mä olen sun pään tänne väliin näin ja... Mä laitan sun kullin sinne ja teen näin. Ok. Mä laitan sun kiveksi ja teen näin. Maistatko sitä taikinaa? No miltä maistuu? Vaatii sokeria. Okei, laitaisinko tää kohaan? Seuraavaksi laitetaan kohaamaan. Ja nyt me voitais laittaa tää pöytä valmiiksi, että me päästään paistamaan näitä molempia vohveleita. Ja me voitais pistää täytteet tähän valmiiksi tähän viereen. Antaa näiden kohota sillä välin. Ja me voisimme palata sitten. No niin, nyt on saanut taikinat kohota ja ollaan saatu laitettua nätisti nämä kaikki täytteet tänne. Kyllä, me myös korkattiin tää, eli tässä piti aluksi, kun otti tän käyttöön tämän meidän vohveliraudan, niin paistaa kaksi semmoista harjoitusvohvelia. Kyllä. Niin me tehtiin myös se, sen takia se on jo tommosen rasvaseen lipesen näköinen. Mutta aloitanko noista makeista? Aloitan niin sinänsä, että saa sitten hetken jähmettyä. Kyllä, ja tää siis jännittää, onko sitä outoa, siis huomatteko? Valtteri sanoi, että ei tarvitse tehdä kahta eri taikinaa. Katsokaa, tää on suolaisten taikina. Ja tämä on... Tää on taas joku sun ihme tikkujuttu. Niin, mutta aloitetaan makeesta. Okay. Eli nyt se avataan. Eli tää vissiin tehdään silleen, että otetaan ruokalusikallinen tätä taikinaa. Sitä ei levitetä silleen, vaan se sanotaan näin. Sitten pistetään siihen tikku. Meillä on tällaisia jäätelötikkuja. Sitten näin. Sitten ei tule semmosen jättivohvelin kokoisia. Olis halunnut niin isoa. Mä luulin, että niistä tulee sellaisia. Sä oot typerä. Mua pelottaa, että toi tikku syttyy tulee. Ei se syty. Nyt mulla on semmoinen positiivinen olo, että nää onnistuu. Aikaisemmin niin ei. Siis haluatteko tietää mitä kävi? Katsokaa mun sormea. Meillä meni rikki sellainen astia. Mikä astia se muuten oli? Se oli semmonen pieni halpa ikään tarjolla. Ei ollut toi mun uusi posliinipää. Joo, ei ollut pari 100 euron posliinipää. Vaan joo, ja sit sirpaleet oli joka puolella, ja sit tuli paniikki, ja piti imuroida, ja meidän pölypussi on ihan täynnä. Ja sit mun tuli haava, kun mä yritin nostaa niitä siruja. Mä toivon, että nää on hyviä, että nää on kaiken tämän vaivan arvoisia. Ottakaa. Onks se nyt niinku valmis? Mun mielestä se on valmis. Mitä sanoo vohvelimestari? Vohvelimestari nyökyttää tuolta kameran takaa. Eli nyt on valmis. Laitan sen jäähtymään tähän. Mä haluan tehdä nyt seuraavan. Okei. Koska sä teet äsken. Tee nyt kaksi kerralla. Ja kun ne, että varmaan tarttuu yhteen, ja sit tulee kaos. Laitan nyt vain yhden kerralla. Ei, mä teen kaksi. Et. Nyt ryhdytään rohkeiksi, kun toi eka meni niin hyvin. Okei, mä teen vaan yhden. Siis saaks mä sanoa, että tosta sun vohvelista tulee, siis siitä tulee jättimäinen? Jättimahalla, jättivohveli. Mä en usko, että se pysyy pystyssä. Pysyy. Se menee varmaan katki. Ei mene. Tää on niin kuin oikeastaan mallisuoritus, voisi sanoa. Siis toi on lehmän kokoinen. Niin on. Siinä pitäisi olla kaksi tikkua, että se pysyy näin. Totta, miksi mä en laittanut? Kestää, tää on tylsää tää odottelu. No varmaan sä teit sit tommosen mammutin. Ota sen pois, se on valmis. Haluatko tehdä uuden? En, katsotaan nyt mitä tästä tulee. Nyt otetaan valkosuklaa, kun ollaan paistettu nää vohvelit. Valtterilla on hieman isompi, mutta Valtteri onkin meistä se isompi. Sit se tipataan tänne. Mä en tykkää valkosuklaasta. Siis apua, mulkin lähtee tää irti tästä. Eiks tää sun resepti nyt toimi? Musta tuntuu, että me olisikin laittaa jotenkin vähän paremmin nää tikut sinne. Apua, kun musta tuntuu, että meillä on vähän liian... apua ei vielä. Sitten. Kato, mä oon tehdä näin, koska mä oon fiksu. Ne tippu sinne sekaan, hyi! Ne tippu pois. Kato, miten hieno mulle tulee. Me ollaan laitettu liian huonosti meidän tikut. Mutta annetaan niiden nyt odottaa. Tää on kuitenkin eka kerta vasta, kun me tehdään vohveleita ja sitten me aloitetaan heti tällaisille extreme pikkuvohveleille. Tää on toisaalta hyvä, että me harjoitellaan, koska sitten me voidaan tehdä näitä meidän kesäkutsuille. Totta. Sitten siirtykäämme suolaisiin. Jep, elikkä Valtterin. Mun grande speciale. Tää on helppoa kuin heidän teko, koska tää on tämmönen tavallinen. Tää vähän kun tekis lettuja, mut sun ei tarvi saada niistä pyöreitä. Näin vähän levitellään se. Meillä oli aina vaan lettuja, meillä ei koskaan ollut vohveleet, vaikka mä halusin täytyä homman vohvelirauna. Sen takia tää on vasta eka kerta, kun mä ikin teen näin. Tää on kyllä tosi paljon helpompaa kuin lettujen paistaminen. Niin onkin, tästä voi tarvii vaan odotella. Se olisi vielä ihana, kun tässä olisi sellainen, että se piippais, kun se on valmis. Älä. Kyllä paistuu hitaasti. Katso musta. Kun me jatkuvasti nostellaan sitä,
se ikinä valmistu. Joko se on? Entä nyt? Tadaa! Ihanan kullan ruskea. Ota tosta, kun sulla on tommonen valmis läppä siinä. Mä tein sen tarkoituksella tätä varten, että se on helpommin nostaa tästä. Selvä. Koska mä oon vahvelimestari. Sitten me ruvetaan koristelemaan tätä vai? Mä oon jännittää, koska mä en oo ennen tehnyt tällaisia suolasia. Mäkään koskaan emmin tehnyt. Mä oon syönyt vaan semmosia makeita. Sitten smetanaan. Smetukkaan. Sitten mä teen tähän tällaisia hienoja. Eli tälleen kun kurppuun tekee tällaisen viilan, niin sitten voi nätistelleen taitella tällaisiksi. Ne ei kyllä varmaan hirveesti erota tästä. Sitten vähän sipulia. Zipollo. Näin. No niin, nyt päästään vihdoin ja viimein maistamaan. Vihdoin. Kaiken tämän kokkaamisen jälkeen. Älä. Ootsä valmiina? Odotan. Mä haluan ottaa tähän mun ensimmäiseen palaan kaikkea, että se on täydellinen makuharmonia. Okei, okei, mäkin otan kalaa sitten. Sanoisin kyllä, että toimii. Siis todella hyvää. Tulee vähän blinit mieleen omalla tapaansa. Niin tulee siis todella, mutta paljon. Mutta siis tää on ehkä sellainen kun, siis tällainen rapeampi just tää vohvelin koostumus. Mä tykkään itse enemmän. Tässä tulee vähän niinku silleen mieleen, että tässä olisi vähän niinku paahteleipä, mutta sit kuitenkaan ei. Tästä voisi tehdä semmonen pizzatyylisen, että laitetaan juustoa, tomaattia, esim. Pestoa ja kaikkea tällaista. Sanoisin, että yksi ja parhaimmista jutuista, mitä me ollaan niinku videolla kokattu. Joo, kyllä. Koska tää on simppeli ja helppo. Simppeli, helppo ja tää on kiva silleen, tai just mietin tuossa. Hänetkö sä kaksinkäsin sitä ruokaa suuhun? Niin just mietin tuossa, että olisi kiva, jos olisi silleen, niin kun, tiiäks, että pöydässä olisi kaikki täytteet. Ja sitten olisi vohvelirauta siinä niin keskellä. Sitten kaikilla on lautaset ja kaikki voi just paistella siinä niin omaa tahtia ja syödä omaa tahtia. Sä jo vedit kaiken. Totta kai, mä haluan jälkiruokaa. Nyt on jälkiruoan aika. Mua jännittää nää. Tää ei oo ihan vielä kovettunut tää suklaa. Ei, ja niin kun, musta tuntuu, että tässä on vähän hiomisen varaa, mutta harjoitus tekee mestä. Nää oli vasta ensimmäistä, mutta nää näyttää kivalta. Tää mun on oikeesti aika hyvä jo. Tää ei vaan ihan kunnolla pysy tässä tikussa. Et mä kokisin sille, että pitää pistää ehkä just sitä taikinaa aika tikku väliin ja sitten vielä taikinaa päälle. Onpas tuhtia. Siis Valtteri ei koskaan tykkää mistään makeasta. Tai harvoin. Joo, tää on todella niin kuin räjäyttelevää. Mä voin kuvitella, että sä rakastat näitä. Siis tää taikina on tosi tuhti. Tää on niinku semmoinen, mulla tulee vielä semmoinen jenkkityylinen vohveli enemmän. Siis jotenkin tuntuu, että on yhdenkin palan syöminen oli niinku raskasta. Älä. Ja näihin voi laittaa myös oreomuruja. Mulla oli noita oreoittua, mutta mä unohdin niiden olemassaolaan. No, niin meillä on tässä kuule koko ilta-aikaa tehdä näitä lisää. Kyllä, ja meillä on taikinaa jäljellä tuolla niin kuin, sille me voidaan ruokkia koko naapurusta. Joo, kyllä. Kumpi oli sun mielestä parempi? Ehdottomasti noi suolaset. Silleen, mun mielestä myös. Mun mielestä myös nää niinku makeet on siis hyviä. Jos näyttäisi kivemmiltä, niin ne olisi vielä niin parempia. Mutta se vain on kyse niin kuin harjoituksesta. Kyllä. Mun noi suolaset oli oikeasti tosi hyviä ja aion tehdä niitä uudestaan ehdottomasti. Ja näitä makeitakin ehkä jonnekin tarjoiltavaksi. Et mä syön mieluummin, jos mä haluan niin kuin vohvelin makeana, niin mä mieluummin syön sen silleen perinteisesti, niin kuin hilloa, kermavahtoa ja näin. Niin mäkin. Mut sitten, että jos haluan niin kuin johonkin juhliin kivoja tarjoiltavia, niin mun mielestä vähän semmoista erilaista. Ja jotain vähän erilaista. Niin tää toimii tosi hyvin. Kyllä, ja jos haluat pitää jotkut semmoset niin kuin vohveliaiheiset, niin kuin just jotkut iladistujasta tai mitä tahansa, niin mun mielestä on aika hyvä silleen idea sitten, että ne niin kuin makeat vohvelit on niin kuin tällaisessa muodossa. Ja siihen voi tietysti tehdä erilaisen buffetin, missä on kaikki jotain muskattuja oreoita, sitten niin kuin kaikki erilaista strösseleitä ja mitä tahansa. Sä olet näköjään ihan suunnitellut tämän valmiiksi. Kyllä, joten milloin kanssa pidetään? Mä olen ne suunnitellut valmiiksi, että me pidetään vohveli illanistujaista. Hyvä. Mä haluan myös pukeutua semmoiseen vohvelipukuun, että mä oon iso vohveli. Mä tulee siitä keskeltä. Mä voin pukeutua hilloksi. Mut hei, jos te haluatte tehdä jotain hyvää näin kesän alkajaisiksi, niin kannattaa osallistua Jannen kesäkalenterin hyväntekeväisyyskeräykseen. Keräyksen kohde on tosiaan nyt kesällä WWF, joka tekee tosi tärkeää työtä, muun muassa juuri säästääkseen Suomen luonnon mahdollisimman hyvänä, että saataisiin nauttia siitä mahdollisimman monena kesänä, joten kannattaa käydä ehdottomasti lahjoittamassa. Tarkemmat infot siitä löytyy tuosta alta. Se löytyy myös ohjeet näihin, jos haluatte kokeilla. Kyllä. Ja kommentoikaa alas, että kumpaa te haluaisitte mieluummin testata. Haluaisitteko kokeilla tehdä niitä suolasia vai sitten mieluummin makeita? Ja laittakaa peukut pystyyn, jos te olette so far tykänneet tästä Jannen kesäkalenterista. Nähdään ensi lukussa. Moi moi!